Nappi. Mistä se sinne pakasti menetti? Onko nyt oikein? Joo. Huomenna olisi 10 astetta. Sen jälkeen alkaa viileä. Jaa, jaa. Jaa, jaa. Olisiko se meillä sen viileä? Voisi ollakin. Katsotaan. Makkarat ja on hiiliä. Ja... Niin, on niitä kaikkia. Onko se mun vanha puhelin? Toimiks? Toimii. Siinä on no se... Siinä on, kato nyt se DNA on... Simmi, mutta siinä ei ole tuota puheaikaa siinä simmissä. Ei ole puheaikaa. Niin, siinä simmissä ei ole, ei ole nyt tuota puheaikaa. En mä sitten sitä voi. Niin. Mutta tuleehan se tuolla, kato tuolla yhteydellä. Tuolla jaetulla yhteydellähän se. Niin. Jeps, jeps, päivää, päivää. Päivää, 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 päivää.
Jebulis, jebulis, päivää, päivää. Mitenkä se hujatteleepi päivä tällä haavaa menemään siellä? Ketä on ne? Päästään tuoppiin nyt toi litku tosta. Jepsutiralla, jepsutiralla. Kohta pitäisi melkein käydä parvekkeella, mutta ei tässä ihan vielä viitti mennä, kun yrittää tässä vähän niinku lämmitellä itteensä, että tuota. Jes, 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 jes. Periaatteessa mulla olisi kyllä ehkä semmonenkin kyllä homma. Mä en muistanut vaan äsken, että pitäisi ehkä tehdä se pienimuotoinen musiikkivideo ehkä tuossa, mutta ei se nyt, kun sillä ei sitä mitään kiirettää, mutta tota.
Mutta se on sitten joskus. Se on sitten joskus. Nyt mä oikeastaan voisin käydä siellä parvekkeella, koska toi kompuutteri tuossa käynnistelee uudestaan. Mä luulen, että se on sen, oliko se joku scan cardin juttu, kun mä latasin semmoisen uuden yhden ohjelman, niin se voi olla jotain sen juttu. Mä kaan sen parvekkeella tässä nyt. Jepulis, jepulis. Päivää jälleen kerran. No päivää jälleen kerran, että no mitenkäs se tämmönen päivä on hujahdellut menemään tähän mennessä? Sama tällaisessa lähetyksessä, kun samat kysymykset 30 kertaa päivän aikana, niin Kyllä. No niin, no se on hyvä. Se on hyvä juttu se.
Ai jaa. Selvä. Raajoja venyttelemään. Joo. Onko niin sanotusti paikat jumissa, Jinnum, jos tarvii lähteä uudestaan vielä ulos niin sanotusti rajoja venyttelemään, niin onko niin sanotusti paikat jumissa? Joo, kyllä se aina hyvästä on. Ei sen tarvi olla mitään semmoista kauhean liikunnallista sillä, että tarvitsisi juosta tai painoja nostella tai jotain semmoista, vaan ihan semmoinen perus pienimuotoinen käppäily ja vähän jotain pientä sellaista, että saa ja vähän niin kuin raajoja vetreytettyä, niin se on ainakin meikäläiselle ihan riittävä hyvä, että niin, kevyt kävely ja kyllä, nimenomaan, että joo, kyllä se on hyvästä. En mä nyt sitä varsinaisesti haluaisi sen kummemmin kokeilla, mutta jos semmoinen tilaisuus tarjottaisi, niin kyllä mä voisin semmoista kokeilla, mutta jos semmoinen joku tarjoisi, että tarjoisi semmoista tilaisuutta kuukävelyyn, niin kyllä mä semmoista kokeilla voisin, mutta en mä nyt välttämättä sen kummemmin haluaisi niin paljon, että rupeisin itse oikein tutkiin sitä, että kuinka se voisi olla mahdollista. Että en mä niin paljon halua, mutta jos joku semmoista tarjoisi niin ilmaiseksi, niin kyllä mä voisin kokeillakin siinä tapauksessa, mutta
Mistä sulla tuli tommonen mieleen nimimerkki Tarjoustalo? Kysymys, että haluaisitko kokeilla kuukävelyä, niin mistä sulla tommonen yhtäkkiä tuli mieleen? Ai jaa, jaa jaa. Selvä, selvä, selvä. No iltapäivää, iltapäivää. Jaaha. Kyllä, kyllä. Oikein hyvää päivää. Päivää, päivää. Torstaihin. Ja tässä pitää merillään menemään vaan. Hyvää päivää, hyvää päivää. Jepsutirallaa, iltapäivään torstain tässä vaiheessa, kun kello on 16.23 ja
Mä Minttu huomenna voin lähteä sinne grillaille, jos siellä noin pirun kylmä on, mitä äsken oli tuo, kun Tänään kävin on ollut kävelyllä. lämpimämpää. Ai jaa. Tänään on ollut vaan 6, vai paljon tänään? No nyt näyttää 6 astetta, niin. Varmaan 10. Niin. No, jos olisi lämpimämpää, niin sitten tietysti jepulis. Nyt se tuo justiinsa puhuu, se mistä tuossa kirjoitettiinkin äsken tämä ministeri justiinsa, joka sanoi, että pakko leikata noista eläkkeistäkin, niin justiinsa puhuu tuossa telkkarissa, kun tuolla eduskuntatalolla, että mutta siinä taisi kyllä olla semmoinen pykälä siinä, että jos se eläkkeiden leikkaus tulee voimaan, niin se ei koske näitä pienimpiä eläkkeitä tai näitä tällaisia justiinsa, että se ei koske muistaakseni kaikkia eläkkeitä, mutta joku juttu siinä oli. Sitä aamu-tv:ssäkin kyllä puhuttiin siitä hommasta, mutta. Jaa. No niin. No ei se mitään haittaa. Ei se mitään haittaa. Kyllä sitä voi laittaa sitten toimeentulotukianomuksen. Kato sitten, jos se menee sen kipurajan alapuolelle, jos se tippuu se ne eläkesaatavat, niin jos se menee sen kipurajan alapuolelle, niin kyllä siitä voi laittaa sitten toimeentulotukihakemuksen menemään. Ei se mitään haittaa, leikkaile ihan mitä vaan. Niin. Ai jaa, siihenkö ei saa sitä sitten? Ei kai se mitään haittaa, että mikä se osoite on, jos hakee toimeentulotukea, vai vaikuttaako se siihen?
Niin. Kyllä, kyllä. Semmoista se on semmoista, mutta ei semmoista kannata ihmetellä ja voivotella ja surkutella että no, tilanteen mukaan vaan vetelee menemään, niin ei siinä mitään sen ihmeellisempää ole. Päivää, päivää. Niin. En kun vetelee menemään vaan, ei täällä nyt tarvi mistään rahahommeleista puhua tällä kanavalla, että yritetään pitää kanavalla olijoiden mielialat positiivisena ja virkeänä, ettei ruveta voivottelemaan ja että voi hemmeti osastolleen, niin ei ruveta tällä kanavalla semmoiseen. No iltapäivää. No mitenkä sä oot sen tarjoustalo nimimerkki, niin kerropa nyt sitten, kun tuommoista kirjoitat, niin kuinka sä oot sen sitten huomannut? Sepulis, iltapäivän 16.32 näyttelevi kellon ajaksi. Jaa, sä oot huomannut sen semmoisella tavalla, että jaa. Joo, pati joo. No ilmeisesti on nimimerkki tarjoustalo on rakastettu paljon, kun kun kirjoittaa ensin, että rahalla saa rakkautta ja sitten, että kun mä kysyn, että kuinka sen sitten huomaa, että rahalla saa rakkautta, niin hän kirjoittaa sitten, että tyhjästä lompakosta. Ilmeisesti nimimerkki tarjoustalo on rakastettu paljon nimenomaan, jos se huomaa semmoisesta asiasta. Joo, selvä. Kyllä. Joo. Tässä on Sodankylässä myytävänä talo. Myyntihinta 10 000 euroa. Vai jaa. Pitäisikö ostaa?
Minttu tuolla justi päivää päivää. Minttu sanoi justi, en tiedä mistä lukee, mutta että Sodankylästä olisi myytävänä talo. Myyntihinta 10 000 euroa. Onko siinä lisätietoja siitä? 4 huonetta, sauna, autotalli, 124. 4 huonetta, sauna, autotalli, 124. Onko tontista siinä puhetta? Iso tontti. Iso tontti kuulemma. 1804. Ja myyntihinta 10 000 euroa. Eikö se ole aika edullinen? Joo, Pati, joo. Ranta on ihan lähellä. Ranta on ihan lähellä ja... Ai jaa. Jaa, jaa. Täällä Minttu nimimerkki Morri kirjoittaa, että paljon on tommosia 10 tonnin asuntoja syrjäseuduilla. Että ei sitä välttämättä tarvitsisi lähteä edes niin pohjoiseen, että... Niin. Joo, tässä tuli heti muitakin 10 000. Joo, joo. Okei, okei. Kyllä. Kyllä oli navakka tuuli, mitä mä kävin tuollaisella pienimuotoisella kävelyllä tuolla, niin kyllä se tuuli on, varsinkin nyt kun on toi merituuli nimenomaan tässä, niin tota, se oli kyllä niin navakka, että kyllä oli ihan jäässä, kun tuli se, vaikka se ei ollut mikään kauhean pitkä kävelyvärssy tällä kertaa, niin tota, ihan jäässä oli kyllä. Yes, thank you. Laitoitko sä tämän pois päältä ilmeisesti? Ei, se ei ollut päällä. Ai jaa, okei, okei. Niin. Ei kai sitä. Ai, että pakkaseenkin irtokarkkeja. Ei kai niitä tarvi pakkaseen laittaa. Irtokarkkeja. Ei kai nyt karkkeja tarvi pakkaseen laittaa. Vai tarviiko? Ei kai se oli vitsi vaan, kun täällä yksi nimimerkki kirjoittaa, että oli tarjouksessa Prismassa no irtokarkit 595 kilo, niin tota, että
Täällä yksi nimimerkki. Tai Maria Nurmi kirjoittaa, että kai ostit pakkaseenkin. Vitsi, vitsi, ilmeisesti. Niin. Kyllä, ja makeista karkeista saa rasvamaksaa ja mullahan on kans, enkä mä oon syönyt kauhean paljon karkkeja kuitenkaan loppujen lopuksi, niin... Joka kolmannella suomalaisella on rasva. Niin, ja joka kolmannella suomalaisella on rasva maksaa, että kyllä sen taitaa saada monesta asiasta sen rasvamaksan, että ei karkit ja alkoholi ole siihen ainut syyllinen, siihen jos ihmisillä on rasva maksaa, että kyllä se... Eikö taitaa vaikuttaa, no kyllä siihen vaikuttaa monet asiat ilmeisesti, mutta kuitenkin, no eipä siinä, ei ruveta nyt lääkäreiksi tässä lähetyksessä. Että keskivartalon lihavuus on ainakin yksi. Ja Mullahan sitä ei ole. Ei olekaan. Ei olekaan. Jaa. Niin. Jos se hallitus semmoista ilmeisesti suunnittelee, niin ei sitä tarvitse ruveta voivottelemaan tällä kanavallakaan sun muuta, eikä muutenkaan tarvitse ruveta voivottelemaan, että sen näkee sitten, että minkälainen se homma on ja miten se vaikuttaa, niin eikä tarvi sittenkään ruveta voivottelemaan, että miten se vaikuttaa, vaan vedellä vaan menemään tilanteen mukaan. Ei sitä tarvi ruveta voivottelemaan. Onko mielestä ei kannata muuttaa elintapoja? Miten niin? Mutta elintapoja. Niin. Puhutaanko nyt vielä rasvamaksasta? Ei, kun hallituksen jutusta, että kaikkia verotus koskee kaikkia tuloluokkia eläkeläisten verotuksessa. Koska ne nostaa omia veroja? En tiedä, koska se hallitus nostaa niitä omia verojaan sitten, että siitä... Ei ne ole tainnut siitä mitään puhua tuolla eduskunnassa, että koska ne meinaa nostaa omia veroja, verotusprosenttejaan. Että voi sen tähden, että voi Herran Jumala, tähänkö sitä ollaan tultu? Huh, kaikkea sitä tarvii kestää.
Ai Maria Kutsenina on vieläkin. Ai ja, on se vissi. Muistatko missä se oli? Se oli nuoriso-ohjelmassa juontajana. Mutta minkä kanava? Jyrki, oliko? Vai toi... Se oli MTV:ssä, Music TV. Ei kun Music TV:ssä, joo. No kyllä se vähän eri on kuin Jyrki, mutta tota... Mutta eikö se ollut suomalaisellakin jollain nuorisokanavalla ennen sitä? Niin. Kun mä oon niin nuori, mä en muista. Niin. Älä rupee sekoilemaan. Ei vaikka. Se on mulle turvallisuuden tunne. Jaa. Rupee voivottelemaan. Voi, sekin meni sinne se. Onko toi sitten nyt kun chatissa tollasia kirjoitellaan, että tää uusi hallitus tai toi ne tekee niin tommosia juttuja, mikä ei ihmisiä miellytä, niin tota, onko se kaikki nyt sitten tämän uuden pääministerin Petteri Orpon syytä se, tämän uuden hallituksen tota, noi toimenpiteet ja päätökset. Mun mielestä toi Orpo on vähän semmoinen väsykkä. Onko se väsykkä se Orpo? On. Ja Riikka Purra on se kaikkein pahin. No Riikka Purra on ehkä pahin niistä, mutta joo. Kyllä. Orpo ei niinku pysty kieltämään. Niin. Että rauhoitutko vähän. No pystyykö tämä aikaisempi Sanna sitten sanomaan, laittamaan niille jauhot suuhun sitten vai? No kyllähän Sanna pystyy sellaiseen. Joo. Sanna mietystävä on kampaaja. Ai jaa. Ja nykyinen vai? Niin. Eikö se vaihtanut jossain vaiheessa, kun se muutti Tampereelta Helsinkiin, niin eikö se vaihtanut, erosko se sitten siitä? Joo. Eikö heillä ole lapsikin? Joo. Jaa. Joo. Minäpä käyn sen parvekkeella pikku hetki. Kyllä siitä tietty kuva jää, jos hänen uuden mies on kampaaja. Miten niin? No. Meinaatko se, että se ei No, ei se niistä yleensä semmoinen kuva tuu ihmisiin. Eli Sanna Väisänä haluaa seurustella homolta.
Sanna Väisä. Mikä? Mitä? Se oli mun kaverin nimi. Joo. Mitä nappi sekoilee? Mitä? Mitä se sekoilee? Napille puhun. No. Jaa, sä puhut muihin pöytiin täällä. Huutelen. Huutelet muihin pöytiin. Joo, joo. Vain niin. Tässä vaan huudellaan muihin pöytiin, kun minä käyn. Vähänkin menen nurkan taakse, käväsen parvekkeella, niin täällä jo huudellaan muihin pöytiin. No niin, tähänkö sitä ollaan tultu? Voi voi, sen tähden. Jotain mun piti lisätä tuohon kauppalistaan, mutta mikä se on? Joo, kato kun toi... Tämä morsian esitti mulle semmoista vaihtoehtoa, että jos mä rupeen syömään noita hänen noita hormonilääkkeitä, noita vaihdevuosihormoneja, niin että mullekin rupee tulee sitten toi toinen sukupuoli. Eikö sä niin sanonut yksi päivä? Joo, joo, kyllä, kyllä. Että musta tulee sitten monineuvonen, jos mä rupeen syömään noita hormonipillereitä, mitkä on tarkoitettu vaihdevuosiin, niin musta tulee monineuvonen sitten. Tosi ihanaa se varmaan olisi. Niin. Joo, joo. No niin. Niin. Kyllä se on. No päivää. Hyvää kuuluupi.
Siinäpä ne tärkeimmät, ei mitään ihmeellisempää. Muuta kuin se, että pitää laittaa pikkutilkka mehutiivistettä tonne. Sepulis, sepulis. On ollut ihan hyvä ilma, että aamupäivällä oli auringonpaistetta. Nyt on pilvistä, mutta sitten kun kävin tuo pienimuotoisella kävelyllä, niin aikas navakka tuuli ja suhteellisen kylmä. Mutta muuten ihan hyvä. Muuten ihan hyvä keväinen ilma on, ainakin aamupäivällä oli, että tällä hetkellä on vähän pilvistä, mutta eihän se mitään haittaa, kun vedellä on vaan menemähän. Kyllä, kyllä. Vettä voi sadella, mutta siitähän meidän ei kannata välittää tietenkään, että ei se mikään maailmanloppu ole, vaikka vettä rupeisikin satamaan, että vai onko se jonkun mielestä ihan maailmanloppu, jos vettä rupeaa satamaan. Voi voi sen tähden. Niin. Niin. Joo. Jaa. Thank you.
Jaaha. No se on kyllä jo kaiken huippu, että jos talvella kun on tullut paljon lunta, niin sitä pitää kantaa se pissalle, että kun ei voi kävellä lumessa, niin se on kyllä jo mielenkiintoista varmaan. Joo. Ai jaa. No mihin sä sitten pitää kantaa sinne pissalle tai sille toiselle asialle johonkin, niin pitääkö sun sitten niinku sekin siitä se lumi jotenkin ottaa pois, että hän pystyy niinku siihen ne toimenpiteensä suorittamaan. Niin, jalalla teidän pieni alue, missä voi suorittaa ne toimenpiteet. Et joo, selvä. No päivä. Kyllä se aina jonkun verran piristää tommonen ulkoilu, että vaikka ei se nyt mikään pitkään ollutkaan tänään, nyt kun tuli niin kylmä, niin kuitenkin jonkun pienimuotoinen ulkoilu kuitenkin. Parhain kyrsä, eli makkara, mä oon tykännyt tässä viime aikoina, mä oon tykännyt siitä Wilhelmistä. Wilhelmistä mä oon tykännyt mikä se sinihomejuusto, valkosipuli, siitä mä oon tykännyt nyt, oon varmaan jo tykännyt joku sen vuodenkin, mutta ai jaa.
Ei se. Ei se ryynäri oikeastaan se mykäläisen juttu ollut, mutta. Jaa. Joo, pati joo, mutta minäpä rupeen tuota pikkuhiljaa katselemaan tuota viiden jälkeen ohjelmaa ja tässä vaiheessa kiitoksia seurasta kaikille ja mukavaa päivänjatkoa. Illemmalla jatkuupi sitten. Moi!